Hyväksyvä, tietoinen läsnäolo. Kaikki on tässä ja nyt. Hyväksyvä, tietoinen läsnäolo koostuu 3 osa-alueesta. Hyväksynnästä, tietoisuudesta ja läsnäolosta. Hyväksyntään kuuluu yksinkertaisesti se, että hyväksytään tilanne sellaisena kuin se on. Se ei suinkaan aina tunnu mukavalle. Yleensä havahdumme juuri näihin hankaliin ja epämukaviin tunteisiin ja tilanteisiin. Ärsyynnymme tietyistä tapahtumista, ahdistumme tietyistä asioista, hermostumme, stressaannumme. Hyväksyvää läsnäoloa kannattaa harjoitella myös silloin, kun on niin sanotut onnenhetket, hyvät hetket. Myös silloin kannattaa pysähtyä ja havahtua tilanteeseen. Hyväksyä myös ne onnenhetket osana tätä hetkeä. Hyväksynnän vastakohtana voisi olla torjunta. Hankalissa tilanteissa helposti tulee tunne, että tästä pitää päästä pois, tai yritämme selitellä, torjua tai paeta tilanteesta. Hyväksyvään läsnäoloon kuitenkin kuuluu se, että hyväksymme tilanteen, tunteemme, tämän hetken juuri sellaisena kuin se on. Toinen osa-alue on tietoisuus. Mitä tapahtuu? Mitä minusta tapahtuu juuri nyt? Miltä minusta tuntuu? Tuntuuko kehossa kipua, epämukavaa tunnetta? Kuristaako kurkkua? Tuntuuko palan tunne kurkussa? Tuntuuko, että puna nousee kasvoille? Tai että kuuma aalto nousee? Voimme hikoilla, olo on epämukava. Joskus voi olla, että itku meinaa tulla, tai lamauttava häpeän tunne vyöryy päälleni. Tietoisuus on sitä, että tunnistamme kaikki nämä tunteet ja keholliset tapahtumat sillä hetkellä juuri sellaisina kuin ne ovat. Tietoisuuden vastakohtana voisi olla, en tunnista tai en hahmota. Ikään kuin kehossa olisi joku blokki. En tunnista, mitä minusta tapahtuu. On vain epämääräinen, hankala, paha olo. 3. osa-alue hyväksyvässä tietoisessa läsnäolossa on läsnäolo. Sen voisi oikeastaan kiteyttää niin, että olen itseni puolella. Se on olemisen tila. Sallin itselleni nämä kokemukset. Hyväksyn itseni tällaisena kuin olen, näinä tunteineen ja näine tapahtumineen ja kehotuntemuksineen. Sallin itselleni nämä kokemukset ja niistä huolimatta olen itseni puolella. Suhtaudun lempeästi ja myötätuntoisesti itseeni. Olen läsnä, en pakene paikalta. Olen juuri tässä hetkessä.